Hitti se oikein näppäin. Ykkös E. Tossa stereo settings. Ah, mut joo, totta muuten. Ei vain. No, näin pitää. Kun altti ja right nuoli, niin sä saat se esimerkiksi oikein. Laitan vielä meidän no. Lyhyen, niin otetaan 405 lyhyessä. Yko. Yko lyhyt. Jees, miksi sun tehtävä tämän tehtävän aikana on kysyä hereillä siitä, mihin Violena tekee. Ja joo. Sitten vähän miettiä, että mitä taktisi muu, jos on, niin mä tuun johtamaan ryhmiä. Ja jos mä kuolen, niin sä tiedät meidän taistelusuunnitelman. Niin jatkat joo. Siitä, missä sitten. Me siirrytään tohon Golf 5 alueelle tai Golf 6 alueelle. Selvä. Kakkonen pitkäs. Ykkönen pitkäs. Kymppi kuittaa ykkösellä kaksu. Kolmonen pitkäs. Ja kolmosella kaksu kuittas. Jaa, ryhmille tiedoksi kymppi sijoittaa itteensä siinä Golf 6 mäen liepeille. Meidän pitäisi varmaan mennä itse asiassa east, north eastiin. Joo, siirrytään vaan. Mä koitan tässä samaan aikaan kirjoittaa näitä partiojohtajia, jos on muita ylös. Saapumassa tähän merkille, ilmanen kanssa. Ai se on selkeä. Rauhassa etsit paikat ja ilmoittelet sitten, kun sulla on jotain ilmoitettavaa. Kolmen. Kärpäset on niin kovalla, niin en kuullut sua. Mikä on kovalla? Siis kuuluu äsken tää kärpäsäänit tässä. Nää luonnon äänet. Kymppi, kakkonen. Kymppi. Jee, saavutettiin jänkki 5. Kymppi. Haluatko, että mä pidän markkereita kartassa, groupissa tai direktinä? Se
Se voi direkti laittaa itse sieltä ylös. Joo. Tästä melkeinpä tuon alfa 1-1 markkerin kohdalla. Joo, mä siirryn vähän tähän istiin, niin mä en nyppylän päälle, mä näen täältä vähän paremmin. Mietin itse ihan samaa. Periaatteessa jompikumpi meistä kanssa olla ehkä jopa Victor 3 alueella. Siellä pitäisi olla se kolmosen yksi partio toivottavasti ainakin levittäytyneenä sinne asti. Mä mietin sitä, että... Passaa mulle. Musta tuntuu, että mä näen kyllä tästä Romeo kakkoselle. Kymppi kolmonen. Kymppi. Kolmonen ottanut asemat Henri 1, Gabriel 3 väliseltä alueella. Ollaan aika laajalla alueella. Kymppi sain. Kolmonen. Onks teillä mitään silmiä tonne Victor-alueelle? Kolmonen on. Hyvä. Mä lähetän vielä mun 15 tohon Victor 7. Varmistaa vielä ton etelälaidan käynnistä pääsee reunaan sisään pitkin. Ja pystyy sit suojaamaan vähän teidän vetäytymistäkin tarvittaessa. Kolmonen sai. Me ollaan tällä hetkellä Henri 1 ja Gabriel 3 välisellä alueella levittäydytty. Kyppi sai. Miksu, jo siirry Victor 7 ja etsi sieltä hyvät silmät länteen. Selvä, mä lähden liikkuun. Kymppi kolmonen. Jouluksen. Meidän pohjoisessa ammutaan. Kuitti. Kolmonen tilanne. Kolmonen tulen alla. Otetaan tulta alueelta tango 4, tango 3. Kymppi sai. Kakkosella ei havoitua sinne. Nees kolmonen. Vastatkaa tulevaa. Kolmonen vähän avautunut.
Ykkönen kyllä. Ykkönen kontaktissa, odota. Ykkönen kontaktissa suuntaan West, Tango 6. Kymppi. Ykkönen pidä aseman kakkonen irti. Kontaktissa samalle alueelle, eli Tango 34. Kyllä, pidä asema. Pidä pilkille lamalta, tai häiritse vihollista alueella. Kolmonen. Mä oon Kepek 1 alueella. Linjaa silmät nuoret. Ykkönen vetäytyy kans näkyään siellä idässä. Kymppisuoja. Kevyessä kontaktissa tuohon jänki kolmoselle. Ainakin yksi partia vihollista. Jänki kolme, yksi vihollista partia. Selkeä, ne ei tuu tuota länttäreunaa pitkin enää. Hyvä kolmonen, pidä tuo golf kolmonen miehitettynä, silmät nort ja east. Kolmonen sä. Jees, kakkosta päin ammutaan tällä hetkellä. Kakkos, mikä teidän viimeisen sijainti on? Me ollaan levittäyty Gabriel 4, Gabriel 5 välialuetta. Erinomaisesti. Ykkönen on jo ottanut irti tuolla Eastissä, ne on Eco 5 alueelta about etelään sitä kohtaa. Teidän rinnalla käytännössä on teillä myös teidän pestin puolella toi kolmonen. Kuitten. Ykkönen kymppi. Ykkönen.
Tarvitteko te apua sinne? Ollaan aika rajoissa kontaktissa vihollinen kertaa meidän vestin kautta. Kymppi saa, mä voisin pyytää kakkoselta viesiä tohon teidän vestilaitoon. Kakkosen koko pari Jytsi ja Gabrielen 5 North East kontaktista pohjoiseen tällä hetkellä. Hyvä kakkonen. Pidä yksi partio niin, että ne näkee tuossa Golf 5 alueelta tuohon Ekko 4 North East alueelle. Vihollinen on vyöryttämässä sieltä läpi. Ykkönen on kyllä tulppana täällä. Voin vastaanottamassa heitä, ykkönen mutta te voitte tukea. Ykkönen joutuu vetäytyy. Vihollinen on kiertänyt meidän länsipuolelle. Kyppi saa ykkönen irti vaan. Ekko 3 pohjoinen. 20. Kolmonen vahvistaa, koitetaan tulla tilanne. Vihollinen on joen molemmilla puolella tällä hetkellä. Koko päävoima on idässä. Ekko 3 pohjoinen. Kolmonen. Tilanne länsilaidassa. Kolmonen ryhmittäytynyt Gabriel 3 Henry 1 välille. Ollaan kevyessä kontaktissa Eko 2-Eko 3 alueella. Kymppi sai. Ärikkää vielä sen Eko 2 alueelle. Jos kakkonen joutuu pulaan tuossa, niin vetäydytte heidän taakse tuohon Hotel 2-3 alueelle. Mulla ei ole hyviä silmiä täältä näin, niin me yritän siirtyä vähän lähemmäksi Faarao 1, että mä näen paremmin tonne pohjoiseen. Oikein, ja itse asiassa voisit itse asiassa alkaa tulla takaisin tonne kohteelle, tulpaksi tonne Charlie 4:lle, ettei sieltä vaan ole kukaan nyt läpi keskeltä linjoja. Joo. Joo, kakkonen ilmoittaa vihollinen, joka Ekko 3 pohjoiseen liikkuu tällä hetkellä Eastiin päin. Meidän koko pari on pitää silmillä. Hyvä. Kymppi tiedottaa. Ykkösen asimmeisiä nyt tätä Golf 6:lla tulitetaan tuolta ikkoneloisen alueelta. Eli vihollinen edelleen ikkoneloisella tasolla. Jänki kolmosella. Kuitti kolmonen.
Teidän uusi päätösuunta on suora East Golf 5. Kuitti. Mulla on mun molemmat partiot tällä hetkellä. Gabriel 5, 1 kattoo North ja 1 kattoo North East. Okei, se on hyvä. Mä otan kolmoset teidän salttipuolelle ja suojaa teidän länsilaisille. Tilanteen salliessa irti Hotel 3 ja sitten North. Hotel 3 sai. Teidän tehtävä on tukea kattoa vaihtelussa ja sitten toimia sen liikkuvana ryhmänä sen kattoa ympärillä. Tuollainen sai. Jona, miksi sun? Jone. Mä oon tässä kolmosen luona Faaro kakkosalueella ja vihollinen kyllä tuntuu saampuvan Eko kakkosella. Siellä saattaa olla yksi partio tai yksi vihollinen. Kakkosen asemiin nyt se pommittaa granaatinheittimellä. Mahdollisesti yksi tappio jo. Siis varmaan 40 millistä. En tunnistanut mitä ne ampuu. 40 millistä varmaan. Kyllä, kiväärikranaatti tulee meitä päin koko ajan. Kolmonen kymppi. Kolmonen lähellä. Kolmon irti Hotel 3, Charlie 2 alueelle ja tuette kakkosen vetäytymistä golf-alueelta. Kolmonen saa ottaa irti. Kymppi. Ykkönen asemis golf 6, vihollisen hyökkäys pysäytetty. Kymppi sai erinomaista. Pidä asemat. Äskenen takaisin vielä, ei tule ryömiä kohti. Kymppi sai tapanen. Kymppi kakkonen. Kymppi. Vihollista Ekku 220, täällä on lähikolta pitkä. Jone, Eko kakkosessa arvio yksi ryhmä vihollista. Ja mä sain Eko 2 kuttiin, eli kolmonen, niin ottaa se Hotel 2 ja sitten se on Eko 2 päin. Joo, mä oon ite Faaro vitosesta itään. Mies. Kakkonen, mitä teillä menee? Otettiin irti. Meillä on yksi varmistettu tappio. Ollaan Charlie 2 pohjoiseen. Erinomais siitä uudet asemat ja silmät pohjoiseen. Ykkönen tilanne. Kakkonen, kolmonen. Kolmonen just vetäytyy Foxtrot 2-3 välissä. Sain.
2-3. 10. Kolmonen ryhmittynyt tähän Henri 2R3 alueelle. Saa pidä asemat. Me en saa vielä vastausta ykkösestä, oltiin tää laidasta, niin varautuu kahtemette kohteelle kohta. Kolmonen sai. Ykkönen, 10. Ykkönen. Tilanne itä, idässä. Ykkönen ottaa irti. Pihallista tulee nordista, nordvestistä ja nordistista. Kuitti, mikä on teidän irtautumistaso? 36. Kyppi sain. Mulla on kakkonen, Charlie 2. Kakkosella on täällä pohjiseen 20 myöskin jalkaväkeen. Ja miksi sut tuu irti kans ryhmien kanssa sinne, että täällä jäi sinne yksin taistella? Mä oon tässä tutkan juuressa. Ok, hyvä. Me tarvitaan ehkä sut tänne menoajan. Tuuks mä hotel vitos vai? Ei, mä oon jo vetänyt irti siitä. Mä oon itse hotel vitosesta sauttiin. Tuu Charlie nelosen. Mä oon itse Mike ykkönen, sä voit olla just Charlie nelonen. Charlie nelonen on hyvä sulla. Mä uskon, että se Eko kakkosen ryhmä todennäköisesti ylittää ja tulee sitten vestistä kohti alueelle. Jep, ja kolmonen pitää olla varautunut siihen. Kolmonen, 10. Kolmonen. Valmistava käsky. Varautuuko siihen, että vihollinen hyökkää Quebec 1 alueelta tai varoaluetta pitkin vestistä kohteelle? Teillä pitää olla valmius siirtyä Lima 1 puolustukseen. Kolmonen sai. Miksi tosiaan voisi pitää silmällä vestilaita edelleen vähän sen? Sun arvio mukaan, mistä ne voi tulla. Joo. Mä itse siirryn tohon kohdealueelle sen kaksi kerroksen sen harjan katkaisen tavoin. Sitten en, koska tänne pääsee sisään. Kymppi kakkonen. Kymppi. Joo, kymppi. Vihollinen jossain Gabriel 5 ampuu kiväärikranaattia sautiin. Kymppi. Vihollisen rintama-arviolta varmaan rupeaa olemaan golf 3, golf 5, golf 6. Joo, vahvistaa. Ykkönen, sijainti. Ykkönen, golf 6, etelä, mäen laki, pistetään kampoihin. Hyvä, jatkakaa. Ja ykköselle tiedoksi, niin kympillä silmät on Hotel 5 alueella, niin teidän vestiflankista ei pitäisi päästä kukaan sisään. Kuitenkin. Jees, tuli hiljasta, niin tarkoittaa vihollinen tekee jotain. Mietitäänpä se hetki. Molemmat vaikka, mitä se voisi olla. Saattaa keskittää voimaa nyt ei joen jommalle kummalle puolelle. Veikkaa länsipuolelle, koska siellä on yksi ryhmä tullut Eko kakkoselta. Joo, se on asia selkeä. Ykkönen, 10. Ykkönen. Valmistaudu siirtymään kohteelle. Arvio on se, että vihollinen työntää nyt voimansa länttä pitkin.
Koitte. Tarkastellaan nyt tilanne tuolla idässä hetken aikaa, mutta vaikuttaa vahvasti siltä, että kun se hiljeni noin pahasti, niin ne laittaa kaikki tuolla ennen kautta tulee. Täällä mun partiojohtaja raportoi, että kohta se hyökkää, se tekee valmisteluja savulla. No sitten se muuttaa tilanteen. Eli pysytte asemissa ja pidätte ne. Kymppi kakkonen. Kymppi. Meillä tosiaan vielä nämä asemat tässä ei nähdä mitään liikettä North-North-Eastin päin. Meidän KK on onnen off, sillä disconnecta oli meillä jo todennäköistä hyvää tulitukia mahdollisuutta. Kakkonen, teidän vahvuus. Kakkosen vahvuus on 5. Yhdessä vähän se disconnect-ongelma. Eli onko se 4 oikeasti? 4 oikeasti. Kuitti. Pysytty. Voiko te asemat suurin piirtein Charlie 2? Charlie 1, Charlie 2. Siitä pohjoiseen joo. Kakkonen havainnut nyt pohjoisessa liikettä. Kymppi sai. Kolmonen. Kymppi. Kolmonen lähelle. Mikäs teidän sijainti? Henri kakkosen alue. Kymppi sai. Varautukaa, että vihollinen liikkuu nyt pohjoisesta kohti etelää. Kymppi kakkonen päivitystä sinne viime raportille. Vihollinen miehittää Gabriel 5 taloja. Siinä niin kuin tulee nyt lisävoimia sinne. Kuitti kakkonen. Häirintä tuli Gabriel 5. Kakkonen sai. Kolmonen tiedottaa olla avattu tuli Gabriel 5. Kymppi kolmonen. Kymppi. Vihollinen etenee Alahovi-metsää tuossa Gabriel nelosen alueella. Lähdetään. Kymppi kakkonen. Kymppi. Vihollista tällä hetkellä jo hotel 5 North B. Sinne 14 merkinnän kohdalla. Otetaan tulta vahvista. Sieltä. Jees. Sitten kakkonen tulta. Siihen häiritä tulta sille alueelle. Kakkonen torjukaa vielä pohjoisen ja sitten irti Charlie 3. Vihollinen todennäköisesti tulee päävoimaltaan siitä Charlie 2. Yksi ryhmä mahdollisesti saattaa tulla sit idästä jossain vaiheessa.
Kymppi ykkönen. Kymppi. Vihollinen kiertänyt meidän taakse, hotel 7. No saatana, sitten vaan lyötte itteni irti sieltä. Eli etelän kautta ja kohteella. Miksu, Jone. Miksu. Jees, eli mä oon nyt Mike Ykköselle ja mulla on näkyvyyttä koko hotelli Viisalla olevan viholliseen. Jees, kakkonen on nyt tukikohdassa ja levittäydytään. Hyvä kakkonen. Kolmonen, oottehan te jo Charlie 3, Charlie 4 alueella. Kolmonen just saavuttanut Charlie 3. Jees, sit silmä vaan tuota Northeastin vihollista Hotel 5. Jone, voi olla se, että hiippailu koukku idästä saattaa tulla Quebec 5 alueelta, saattaa tehdä iso ylityksen Mike 7. Jep, mä just pelkään tota samaa, niin mä koitan saada ryhmä tätä ykköstä nyt on Mike 1 alue. Mä voisin ite liikkuu tuonne Lima 10 tarkkaille. Ja jää nyt linjojen taakse, se yrittää lännen kautta kiertää takaisin, se yrittää Gabriel 3 kautta. Eli jos. Kakkonen, kolmonen, siellä on vihollista ihan helvetin. Gabriel 3:sta vai? Oikein, me oltiin just vahvassa kontaktissa siinä. Puitti. Kymppi kolmonen. Kymppi. Kymppi. Kolmonen ryhmittäytyy Charlie 3 alueelle. Meillä on vielä kevyt kontakti tonne Gabriel 3 suuntaan. Kymppi kakkonen. Kymppi, lähdetään. Hotel 5, vähintään ryhmällisen vihollista. Kymppi sai, samat havainnoit itsellä. Kakkonen, pidä silmät tohon Hotel 5 alueelle. No, huitte. Ja kakkonen, tosiaan välttäkää tappioita tässä vaiheessa, ei mitään turhaa kurkkailua. Kymppi kolme. Kymppi. Henri kakkosella havaitsi vihollista avataan tullut. Kymppi sain.
Kakkonen, ykkönen. Lähetä. Teidän pohjoispuolella siinä ojan toisella puolella on partiollisen verran vihollista plus konekivääri. Puitti. Teillä on ykkönen ja kolmonen tässä turvana. Kymppi, kolmonen. Kymppi. Kolmonen todella lähellä, tai todella lähellä kolmosta pohjoiseen sarvia kolmesta vihollista. Kuitti. Kolmonen partiolla kierrättää varaa kolme, yritetty päästä niitä kylkeen. Suunnitelma ei onnistu, meillä on myös vestissä vihollista. Kuitti, sitten piikkipuolustus tuossa. Teillä on kakkonen jo täällä kohteella puolustuksessa, niin viimeisen miehen pidätte linjaa. Taistelkaa nyt kuitenkin järkevästi, kiertäkää ja flänkätkää. Kolmonen sai. Ollaan lähitaistelussa täällä, Charlie kolmonen. Jees, viimeisen miehen. Kolmonen. Muutossuunnitelmi. Puka kohteen kautta, lima kolmosen kautta, siirtykää kepek 1. Lima kolmosen kautta, kepek 1. Oikee, irti. Kokkonen ilmoittaa sinisen savun northwest puolella vihollista. Jees, kakkonen häiritä tulta sinne nyt pohjoiseen. Otetaan se kolmonen irti sieltä, älkää ampuko niitä. Siirtyminen vähän viivästyy, meillä on kolme. Jees, kolme. Heti vaan kun pystytte, niin savut ja irti. Ykkönen. Ykkönen. Tilanne. Mike 1. Kontaktissa vihollisen suuntaan north, northwest. Vihollisen tukiampuja ilmeisesti pisti just mun yhden miehen kylmäksi. No saatana, pitäkää asemat. Otetaan se kolmonen irti. Ja ykkönen. Mä pidän tällä hetkellä tuon Quebec 5, eli me selostan koukkuja hyvin epätodennäköisenä, niin kaikki miehet vaan nyt sitten tuohon norttipuolustukseen. Koitte. Mulla on tuo Quebec 5 ja 11 mäkin väli seurannassa. Hyvä, Miksu.
sieltä. Ollaan vielä irtoutumassa, ainakin kaksi tappiota tullut. Jees, heti kun pystyt, niin irti ja sit ilmoitat vahvuus. Kuit. Elias, Jone. Päätä. Jees, teidän tilanne. Toista. Tilanne. Meidän tilanne. Charlie 4 pohjoispuolella ojaa savuttaa tällä hetkellä. Hotel 5, Northwest, kivistöllä me tässä vihollisen KK. Joo, kympillä piikillä koittaa vaikuttaa siihen. Vihollisen hyökkäys tasa todennäköisesti siellä Charlie 3 pysähtynyt. Kymppi. Ykkönen vihollista, Hotel 5, tukit takana. Kolmon lähetä. Kolmonen nyt lima kolmosella, vahvuus 1+3. Toistatko vielä mihin piti mennä? Break, break, break. Vihollinen savuttaa Charlie 6, Charlie 4 väliin. Me ei nähdä enää pohjoiseen. Ei se mitään. Kolmonen irti. Lima 6 keskelle kylää puolusta kohdetta. Kolmonen tai. Mä menen nyt lähemmäs tätä kylää kattoo. Oikein. Tää saattaa olla nyt sitten final pusku. Ollaan levittäydytty lima 3, lima 6. 10 hyvä, tehdään tehtävä puolustaa tutkaisemaan viimeisen miehen asti. Ykkönen, teidän tehtävä liikkua täällä Easti Flankilla ja yrittää torjua vihollisen hyökkäystä. Olen ottanut tappioita nyt saavuuteen ja etelä. Kuitti. Pikki puolustus vaan. Se oli masesko. Hyvä. Meillä on vielä yksi. Joo, mä näen. Niillä vaikuttaisi olla vähän hyvin hallussa se. Kyllä. Vihollinen pehmittää tutka-aluetta tällä hetkellä. Joo, mä oon itse asiassa aika lähellä paskan siten, niin Mä voin pitää silmätiisti. Kymppi. Ykköseltä kuoli ryhmäjohtaja, vahvuus 1+2, ollaan vielä G-Mike 1. Jees, hyvä. Pidä toi Mike 1 ja estä vihollinen tuosta tulemasta itse. Siellä on aika hyvät vinot asemat nyt, ne pääpusku varmaan tulee tuosta Northwestistä, niin pitäkää noin Mike 1 asemat. Ykkösä. Kymppi kolmosen viimeinen elo.
jäänyt limaa 3, vihollinen tulittaa meitä alfa 3-3 markkerilta. Kymppi. Kymppi 1. Kymppi. Tilanne päivitys 1+1 enää. Aika lähellä jo. Joo, mikä tai vihollinen. Kakkonen. Vihollista lähellä, Mike 1. Kakkonen sai kakkosella enää 4 elossa. Joo, muut ryhmillä on vielä vähemmän, nyt olette vahvi ryhmä tällä hetkellä. Ykkönen lähetään. Ykkönen ottaa vähän saatimmaksi irti, käydään kiertämässä vähän, kun tuossa on ihan vitun paskapaikka. Joo, kiertäkää ton idän kautta. Suoraan 100 metriä niin vihollista. Ja Miksu kanssa Northwest 100 vihollista. Kuitti. Kymppi tiedottaa heti tota kohteen lähellä 50 metriä northeast vihollista. Siellä liittyy meidän ryhmä. Kakkosen ryhmä. Jees, kaikki ykkösen lyhyen. Kuinka lähellä liikettä, en pysty tunnistamaan onko vihollista. Ne on täällä kaikki nyt heti kohteen vieressä, tai ainakin iso osa vihollista. Tutkasta norttiin 50 metriä heitettiin tuossa vuosikö. Kaikki tosiaan ykkösen lyhyen. Ykkösen lyhyen. Mä siirryn kanssa. Miksut sen? Miksu. Jees, sä pystyt selvittämään ryhmien noissa lyhyissä, että ne kaikki tulee ykkösen lyhyen. Joo. Kolmosessa kaikki ykkösen lyhyen. Kakkosen kaikki jäsenet ykkösen lyhyen. Hyvä.
Westiin. Se on joku Charlie 2, Hotel 5 väli. Siinä kuulee äskellä vihulaako. Jees, pidetään vaan ne asemat. Ne on pakko tulla tohon meidän syliin. Meillä on tästä ihan vitun hyvät asemat, kun ei tajua, että me ollaan selässä. Joo, pitäkää siellä, kiertäkää niitä selosta ja tappaa kaikki ryppää pois. Jes, ajattelen mennä vielä. Onks limaa kolme omia? Ehkä. Ei pitäis kyllä olla siellä enää. Kuuluu lähipuhetta, nyt on koko ajan sitä limaa kolmosta. Mä oon siitä peltihallista Southwestiin 10 metriä. Tila tuu.